kohta alkaa taas koulut ja se arki taas tulee vastaan, niin moni ajattelee tässä kohtaa, että nyt täytyy saada kaikki kerralla kuntoon. 5 treeniä viikossa, ei herkkuja, ruokavalio heti kuntoon, uusi elämä, kaikki vaan täytyy saada kuntoon nyt heti. Tiedäksä mitä? Just toi ajattelutapa on se syy, miksi moni lopettaa sen parin viikon jälkeen. Sä et tarvi mitään täydellistä aloitusta, vaan sä tarvit oikean suunnan ja realistisen suunnitelman, mikä sopii sun arkeen ja mitä sä pystyt noudattaa. Mä nimittäin tiedän, miltä se tuntuu, kun sä oot ollut koko kesän treenaamatta, sä oot syönyt ihan miten sattuu, mutta sit kun se arki koittaa sieltä, työt alkaa, vaikka kesäloma loppuu, koulu alkaa uudestaan ja tulee syksy, tulee pimeetä, koska mä oon itse ollut siinä, mä en saa itsestäni silloin mitään irti. Musta tuntuu, että mä oon koko ajan väsynyt, mä voisin vaan jäädä sinne sängyn pohjalle. Olo on ihan todella pöhöttynyt ja se arkeen palaaminen tuntuu entistä kauheammalta ja ahdistavammalta, koska se olo itselläänkin on ihan kauhea. Muutos alkaa oikeasti siitä, kun sä lopetat sen odottamisen ja otat sen ensimmäisen askeleen. Ja se on just se, missä mä haluan auttaa myös sua. Siksi mä oon luonut Back on Track-valmennuksen. Tää valmennus ei ole sellainen, missä sun täytyy onnistua täydellisesti heti ekasta päivästä lähtien, vaan tää valmennus on sellainen, missä me lähdetään luomaan sulle selkeät rutiinit, selkeä realistinen suunnitelma, mikä sopii sun arkeen, mitä on helppo silloin myös noudattaa. Pian sä huomaatkin, että oikeasti treenaaminen, terveellinen ruokavalio, hyvinvointi on iso osa sun elämää. Käydään yhdessä läpi sun tämänhetkinen tilanne, missä sä oot nyt ja mihin pisteeseen sä haluat päästä loppuvuoteen mennessä. Ensimmäinen aloitus on jo ensi viikon maanantaina ja paikkojahan on rajallinen määrä. Nyt on se hetki hakea mukaan mun valmennukseen. Hae mukaan mun valmennukseen bion linkistä tai laita mulle viestiä, niin keskustellaan lisää aiheesta. Tehdään tästä se kerta, kun se muutos oikeasti kestää.